Jaha, nyt mä oon vuorostaan täällä Porttainin kadun kotipizzassa. Ja Persaukisen jätkän elämähän kulminoituu siihen, että pitäisi saada joko ilmaista ruokaan tai tosi halpaa pepperöä. Terve, pizzakuningas. Morjens. Kuule, onks sun jäänyt mitään pizzaa, mitä tuo mapo lähetti on tuonut takaisin, tai sit joku äijä suurista lupauksista puhumattakaan ei tullut hakemaan? No ei oikein mitään ylimääräisiä. Ei meillä ollut niinku tapanoita jailla. Ja nähdään, bisnesmiehiä, bisnesmiehiä. No aina nyt, jos mulla on jotain mukaan, voisin mennä vaikka uimaan tai jotain. Mä katson, olisiko tossa mitään. Tossa on jäänyt joku tilattu, no, niin. Tilattu 5 tuntia sitten, eikä kysymällä löytyy. Mikäs tää? Tähän on vegetaaripizza. Joo. Nyt ihan kaikkea paskaa. Jos pikaruokaloissa ei saatu tulemaan yhtään murustakaan, niin ainahan pääsee näihin kauppoihin maistiaisille. Ja me mennään tänne Maxiin, nimittäin täällä mä käyn päivittäin. Meissä pitää aina muistaa, että on sen vähän niin kuin varakkaamman näköinen, että olisi hirveästi ostamassa jotain. Ostoskärryt ovat oleelliset. Tietää, mikähän noista paahtopaisteista olisi paras leivän päällä. Käytäisi vähän sanoa maistaa. Se on vähän niinku saunaa jäänyt, kun se on niin pehmeä. Ja tämä on ihan parempi siivua, kun tälle kaverille varmaan maistuu enemmänkin. Massan mukaan. Mutta vähän vähemmän kypsempää. Vähemmän kypsempää. Sitten löytyy ihan parvikinkkuu. Mä oon ottaa paljon kuitenkin vähän maistaa. Vähän se siitä kanssa. Onko mitään muuta vielä? Tuossa olisi yksi aika hyvä tuommoinen rosvopaisti nimeltään. Se on ihan possunpaistia. Se on rosvopaisti? Joo. Et vaan viittaa mitenkään muuhun. No rosvopaisti kyllä on tosi hyvää. Kotimainen on toi tossa. Annas kun mä maistan vähän. Jos me kohti toi on. Tuo oli sitä kevyt meitä. Mä maistan sitä vähän. Sitä kanssa. Vielä mahtuu jonkin verran. Joo. Jos kassin saisi vielä mukaan, niin mä olisin ottaa sen heti. Joo. Minä kiitän. Olkaa hyvä. Tuun taas huomenna. Joo, selvä. Maistelemaan. Niin vai. Ja sama vaihtaa vähän tätä kylmän savua, jos tuo toinen mitä gravilohta vai? On joo. Meneekö ihan näin? Joo. Kalaa en suosittele. Missä sitä leipää saa maistaa? Leipää saa tuosta leipädiskistä. Tää sinne. Eikö sä näyttäis maistaa vai? Ei. Tuo on lihatiski, sehän saa maistaa. Lihatiski saa maistaa niin paljon kuin haluaa. Mä kävin kaikki läpi. Eli sittenhän mä kävin mennä lounaalle sinne. Ja lohit, mä käyn siellä lounaalle. Kiin terve. Sen takia mä oon näin iso ja vahva, kun mä käyn täällä lounaalla. Mitä nämä tekee nämä miehet? Tässä et kyllä puhu mitään. Ei kerta mitään mun vaimolle. Ei kerta. Onhan mulla väärä osaston lappu. Perunapiila, kun mä oon koskaan maistanut. Siitä. Ai, se on porkkana piirakkaa. Tämä sellaisenkin maistuu. Siitä. Kiitos. Olet ystävällinen. Maitopuolelle.